Mikä sinusta tulee, kun sinä valmistut? Minusta tulee artesaani, eli valitusartesaani. Ja yleensä tässä vaiheessa ihmiset kysyvät, että sinusta tulee ompelija. No, meillä on vähän, me saadaan käsi- ja taideteollisuuden perustutkinto. Ja nämä valitusompelijat ja pukuompelijat saa sitten valitusalan perustutkinnon. Meillä on enemmän näitä taidepainotteisia, mutta me kyllä osataan ommella ja meillä on tosi paljon ompelua kanssa. Mitä kaikkea täällä opiskellaan? Me opiskellaan siis vaatteen tekemistä ja sitten taidepainotteisia aineita, eli me voidaan sitten opetellaan suunnittelemaan se vaate ja esittämään se erilaisilla tekniikoilla, että miten me pystyttäisiin valmistamaan se. Eli me opiskellaan paidan ja jakun ja sitten korsetin tekeminen ja sitten hamme ja housujen valmistaminen. Ja sitten sitä suunnitellaan, että minkälainen me voitaisiin tehdä ja sitä peruskaavasta sitten muokataan. Kaavoitetaan sitten se, opiskellaan se kaavoitus kanssa ja siitä sitten päästään valmistamaan se tuote. Ja sitten sitä kautta pitää tietenkin tietää, minkälaisen materiaalin me hankitaan siihen vaatteeseen. Opiskellaan se, että miten ne käyttäytyy materiaalit erilaiset toistensa kanssa. Ja sitten meillä on yrittäjyysopintoja ja asiakaspalveluopintoja. Kaiken näköistä. Joo, kyllä. Joo. No, onko opiskelu ollut sellaista kuin odotit? No mä ootin, että me ommellaan tällä koko ajan 6 tuntia putkeen, mutta sitten yllätyin positiivisesti, että me tehdään paljon muutakin, että me suunnitellaan se tuote ja lähdetään siitä liikkeelle ja sitten mietitään se valmistaminen ja lähdetään ompeleen ja silleen ihan perusteellisesti just niitä taidepainotteisia valokuvausta ja piirustusta ja maalausta ja oppii monipuolisemmin tekemään. Miksi sä haittaa? Mä oon aina tykännyt tehdä käsitöitä. Ja sitten mä halusin oppia paremmaksi ompelijaksi, että se on ollut vähän hakusessa. Ja sitten mä halusin valmistaa muillekin kuin itselle, niin kuin oppia valmistaa asiakkaalle vaatteita. Niin siksi ihan, että saisin ihan ammattitaidon tähän. No niin, se on ihan hyvä syy. Mm-hmm. Millaiselle tyypeille suosittelit vaatetusalan opiskelua? Luoville ihmisille, jotka tykkää luoda uutta. Mutta kyllä tämä kaikille sopii. Täällä oppii luovaksi. Joo, joo. Mitä kaikkea tarvitsee sitten hakiessa ja osata? Ei mitään. Täällä opetellaan ihan alusta alkaen. Että ei tarvitse osata ommella, että täällä opetetaan kaikkia. Ei tarvitse olla luovakaan, että täällä oppii pikkuhiljaa ja sitten lähtee taitavana pois. Eli mäkin voisin tulla. Voisit tulla. Yes. Mistä olisi eniten hyötyä, jos osasi valmiin? No, innokkuudesta eniten. Se tulee mieleen, että jos olet tänne intoa täynnä, niin silloin sä pystyt mihin vaan. Että. Mutta on tietenkin, että jos sä tykkäät ja osaat tehdä käsillä, niin silloin se helpottaa. Mutta se, että olet intoa täynnä, niin se on hyvä. No, onko sulla ollut työssäoppimista? On ollut. Mulla on ollut kaikki työssäoppimiset. Joo. Missä paikoissa? Mä oon ollut Kirpputorilla ja siellä on tullut vaatteen myyminen tutuksi ja se asiakaspalvelu. Ja sit mä oon ollut ihan ompelemassa ja korjaamassa vaatteita, mitä ihmiset on tuonut. Ja sitten mä oon ollut käsityöliikkeissä, missä on ollut kaikki käsityötarvikkeet ja missä on pitänyt osata kaikki nimet ja tietää mikä on mikäkin. Että se on kyllä opettanut tosi paljon. Joo. No jääkö tätä sitten jotain hyödyllistä kätteen, vaikka ei jatkaisi kätteellä alalla sitten? Osaa käyttää tosi paljon mielikuvitusta ja pystyy korjaamaan niin kuin omat vaatteet ja toisten vaatteet ja pystyy jatkaa vaatteen elinkaarta ja ei tarvi. Pystyy tuunaamaan, oppii kaiken näköistä. Ja se ammattitutkinto jää, että pääsee hakemaan ammattikorkeakouluihin ja korkeampiin kouluihin ja sitä kautta jatkaa. Moni hakee tästä suunnittelupuolelle. Niin. Tämä antaa hyvät evät. Mikä täällä on ollut parasta? Ihmiset, ilmapiiri, kaikki, tuki. Että kun jännittää tosi paljon aina, että saako asiakkaalle valmiiksi, että kun on tilaustöitä, että saako sen valmiiksi ja riittääkö aika. Ja iskee itselle jo paniikki, niin täällä opettajat on rauhalliset, että tähän on valmiiksi niin tosi paljon varattu aika, että kyllä sä kerkeet ja kyllä kaikki menee hyvin, niin yleensä kaikki menee hyvin.